Matija Spahtala. Lexi Putkonen. Ostaa ylös.
Seconds out. Toinen erä. Selvisi. Ajassa 1.16 toista erää. Teknisellä tyrmäyksellä Matias Pahkala. Tuli aivan sama raat aina palaa. Sani Mitchell otti pikai vai painavaa hukkaa. Kun ressin jälkeen kike pankkiin sairaalaan huilaan. On pidetty niin saatana kukavaa. Kesken netin ollu usein vaarana kukahtaa. Mut on selvinnyt kunnialla vaikka on ollut menekistä. No niin, minä olen täällä voittaja Matias Pahkalan kanssa. Sitä tehtiin pitkä matka Oulusta tänne. Kannattiko? Kyllä tuo kannatti. Vähän hämmensi alussa, kun Matias kanssa niin nyt kehään tullut biisit sekaisin, mutta mikä siinä? No ei se ollut tänään musiikista kiinni. Oletko ennen ollut täällä etelässä, varsinkaan Turussa? No kyllähän sitä on joskus tullut käytyä. Hei, kiitos kaikille Kokkolasta, jotka tuli kannustaa. Kokkolasta, alun perin Kokkolasta ja sieltä tuli kannattajajoukko tänne näin. Moni aina mollaa ja kertoo Turusta kaikkea
Sanotaan muun muassa, että Turku olisi Suomen P-reikä. Mutta oletko sinä samaa mieltä nyt tämän jälkeen? Ei voi olla samaa mieltä. Tai aika hyvä perseen reikä sitten ainakin, jos no niin, kiitos. Siinä ne mies, ketä näytti, että pohjoisesta tulee Matias Pahkala.